Jonna Hakkaraisen tarina on saatu lukea viime viikkojen aikana lehdistä. Pytin tekee myöskin tässä nähtävä kehätuomari Jarkko Ojapalo. Tarkkaavasti lähtee molemmat liikkeelle. Hakkarainen tykkää lähteä tuonne jalan päälle hyvään liikkeeseen. Ja Bokanista jo mainitsitkin, että noissa ottelunauhoissa Maxi on saanut lyödä vastaan, kun vastustajat on painostanut. Hyvä yritys siinä Bokanilta tuossa tilanteessa. Hakkarainen kuitenkin tarkkana ja napakka on Hakkaraisen oikea. Hakkaraisen takakäden suoraan hyvä vastaisku. Joo, se on tehnyt tässä heti ensi hetkellä vaikutuksensa. Nopeuskilpailussa hän ei pysy mukana, joten hänen mahdollisuutensa piilee varmaan siinä, että saa ton Taiman käden bravuriiskun sitten kohdilleen. Kyllä, siinä on Bokanilla on valittavana vähän. Hakkarainen sen hyvin näkee. Ja siihen se jatko. Joo, hieno. Bokan lataa sitä takimasta. Hän hakee voimakkaita iskuja, mutta Hakkarainen liikkuu kevyesti alta pois. Laan teki näkyvimmän tuloksen. Siitä vaan. Joo, ja noihin ne jatko. Joo, käy pistämässä vähän irti ja sit lyöt uudestaan. Ja sieltä Bokan yrittää sitä U-väistöä ja sieltä koukkujen nostamista. Hakkarainen vastaa samalla mitalla. Nyt saa Hakkarainen kovia iskuja. Ja nyt on nyt tekemisen meininki ja Hakkarainen myllyttää rajusti siinä Bokan. Siinä erää, että nyt Hakkaraisen nyrkkeily aukeaa ja tekeminen rentoutuu ja se sitten Bokan saa sitten siitä oman osansa heti maksaa. Ja tuossa nähtiin miten toi hyökkäys lähti, eli Hakkarainen näki sen paikan, niin hän iski perään kyllä. Iskee Pirajana kimppuun ja menee saman tien uudestaan. Hakkaraisesta näkee, että hän vaanii sitä seuraavaa paikkaa. Kyllä, usko, että lähtee hakemaan takakäiskua. Bokan aloittaa hyökkäyksellä, Hakkarainen vastaa. Tässä tilanteessa Hakkarainen ei hirveästi käytä tuota etukättä. Ei, että vähän voisi häiritä, sillä löisi sitä tuosta keskeltä, pakottaisi Bokania torjumaan omalla etumaalla. Nostaisikin sitten sen ylipitkänä koukkuna. Kehäkulmauksesta kehotetaan Jonna Hakkaraiselle, että näytä, että oot Lahdesta. En tiedä miten toi ohje tulee tulkita, mutta varmasti lahtelaislähtöinen nyrkkeilijä sen tietää. Kyllä. Nyt voisi vähän kaasua vielä painaa. Vasen koukku napsuu tuonne ohimolle kerran toisensa jälkeen. Ja vielä hyvä hyökkäys Hakkaraiselta. Bokan kestää, nyt horjahtaa vähän serbialainen tuosta oikean käden osumasta ja horjahtaa uudestaankin, mutta Kongi päättää tämän. Our three judges had it 60-54 in favor of your winner by unanimous decision. Hyvät naiset herrat, tämä ottelun voittaja Jonna Hakkarainen.